Kuljettaja myöskin saman seuran miehellä Helsinki Racing Jesse Riihonen jamalla siellä kakkospaikalla, kolmospaikalla Keijo Vinkka. Näin poistuu sitten liput ja näin katseet kohden valoa. Valot syttyy. Ja siitä sammuu ja lähdetään liikkeelle. Ja siellä meinasi ottaa hyvän lähdön Jesse Riihonen, mutta se vaan meinasi. No korjasi tilanteen siitä aika mukavasti. Nousi kyllä ikävästi pystyyn tuossa lähtötilanteessa pyörä, mutta hieno oli hallintaan otto. Elikkä pystyi taltuttamaan sen kyllä siinä ihan hyvin. Joo, nähtävästi tätä on joskus ennenkin kokeiltu. Ja toi on täysin mahdollista. Ei ole ensimmäinen kerta. Ja siellä kärjessä Mikko Koirkivi ja Mikko Koirkivi sit saa seuraa. Ja katsotaan tarkemmin kun tullaan kuinka tää lähtee ryhmittäytymään. Mutta kyllähän tämä alku on ainakin pikkasen toisin tuo eilisestä. Eli Mikko Koirkivi päätti, että mennään heti alusta ja mennään. Ja pystyy kyllä rakentamaan sellaisen turvallisen johtoaseman tuossa kilpailun vaiheessa eilen. Mutta me odottelemme, katselemme, miten tämä tästä nyt sitten lähtee lutviutumaan, kun tuolta tullaan Koirkiven. Mikko Koirkivi on kärjessä. Tullaanko ne Lemminkäistä? Eikä tarvitse paljon kurkkailla ja sieltä sitten Lemminkäistä hyödynnetään, eli haetaan sitä ohituspaikkaa. Se on varsinkin kaksipyöräisellä toi Lemminkäinen sellainen paikka, siinä on sen verran leveä toi osasto ja sitten noita ajolinjoja voi olla erilaisia, vaikka tässä nyt päivän mittaan ollaan todettu, että se ajolinja voi olla parista kymmenestä sentistä kiinni, se koskee myöskin näitä laitteita. Joo, Vinkka otti siellä muuten nyt, taisi olla, tai oli. Näyttää, että täältä pesee Härt Lettar. 1.79 on jäljessä, mutta nyt on sitten jännä katsoa. Eli Ari-Petteri Kuivalaisella oli nopeampi tämä ensimmäinen kierros kuin Mikko Koirikivellä. Eli se nyt voisi sitten povata ennustaa jotain. Jesse Riihonen kolmantena, neljäntenä Pekka Pouhakka, viidentenä Keijo Vinkka, kuudentena Ville Nurkka, seitsemäntenä Olli Konttinen, 8 Jesse Maikola, 9 Jarmo Pekkala, 10 Erno Kivimäki. Eli Olli Konttinen johtaa Open 600-luokkaa, Jesse Maikola kakkosena, kolmantena Erno Kivimäki, Mikko Koirikivi kärjessä, tonnisissa Ari-Petteri Kuivalainen kakkosena, kolmantena Jesse Riihonen. Näin mennään tällä hetkellä. Ja nyt jännätään, että se oli 1.79 se ero edellisen kierroksen aikana. Mutta tää nyt on juuri sitä mitä se on, eli tossa oli todella hyvä tasailta kaarteen menossa, mutta sitten joutui nostamaan pystyyn ja sieltähän kaveri kuittaa välillä. Lemminkäinen näytti taas vaikeutensa tavallaan. Joo, se on ollut sellainen, en tiedä kohtalon paikka, mutta vaikeudessa tilanteessa. Edellisellä kierroksella toki siinä oli toi Kuivalaisen ohitus, joka tuli ihan siinä viime metreillä, että siinä ei sekään ollut enää, että se edellinen kierrossa meni, Kuivalainen oli tosi nopea sillä kierroksella, mutta nyt sitten Koirikivi sitten tekee lisää eroa. Joo. Mut katsotaan, nyt saa Ari-Petteri Kuivalainen siellä sitten seuraa, Jesse Riihonen, Pekka Pouhakka, Keijo Vinkkasella takana mahdollisuudet on lähteä nousemaan. Joo, mä koitan tarkasti seurata koko ajan nyt noita kierrosaikoja sitten, että kuka siellä on tällä hetkellä nopea radalla olevista kuljettajista, niin tällä hetkellä se on Koirikivi, mutta katsotaan jos tuolta takaa sitten tuosta seuraavasta ryhmästä löytyy joku. Keijo Vinkka siellä rupeaa näyttelemään, että täältä tullaan. Ja kyllä sieltä tullaankin, mutta katsotaan. No joo, mä tarjosin jo Vinkan ohitusta tuossa pari kierrosta sitten, että se katselin ihan päin hokkiin. Niin siinä edellisellä kerroksella Lemminkäistä oli mahdollisuus. Kakkospaikkaan Ari-Petteri Kuivalaisen ja kyllä edellisellä kierroksella Vinkka 1.21.4, kun Kuivalainen 1.21.7, eli 30 tuli lähemmäs.
huomaa nyt jo silmin nähden, että nyt saavutetaan. Katsotaan, kun mennään tänne Palmaksen jarruun. Siinä Palmaksen jarrussa Mikko Koirikkivi, sinne jarruun tulee nyt Ari-Petteri Kuivalainen, sinne tulee Keijo Vinkka. Ja se kutistuu tietysti ulostulokaarteesta, ulostulonopeus merkkaa jotain kanssa ja vaan se, että lähestyy siinä jarrussa ja se pitää päästä ripeästi tulemaan poiskin, mutta tämähän näyttää jännältä. Elikkä Mikko Koirikivi, olisiko nyt sitten näin, että siellä lähdetään saavuttaa, se ero oli 2,8, ei se nyt suuria ole heittää sitä suuntaan minkä heittää, mutta näyttää hyvin tasaiselta tällä hetkellä. Siellä siis Keijo Vinkka on takana Ari-Petteri Kuivalaisen päänahkaa haastelemassa, mutta sitten Jesse Riihonen, Pekka Pouhakka, siinä taistellaan nelossijoista, siinäkin on mukava taistelu. Joo, tuossa saadaan hienosti koko ajan tuo 2 taisteluparia. Siinä Vinkka on tullut, ei ole enää kuin 20 päässä Kuivalaisesta. Joo, ja tuossa katsotaan seurataan tilannetta tuon Palmaksen jarruun. Koirikivi siellä nyt sitten tulee nämä seuraavat, Ari-Petteri Kuivalainen, Keijo Vinkka, siinä lyödään jarrua. Ja siinä meni kyllä tasan onnenlahja tosijarrutuksessa, siinä ei mitään eroa tapahtunut, mutta siinä samassa jarrutuksessa Jesse Riihonen ja Pekka Pouhakka pääsee lähestymään. Katsotaan nyt kuinka herrojen ulostulo tuolta kaarteesta onnistuu, se onnistuu suorastaan nappiin. Keijo Vinkka ja Ari-Petteri Kuivalainen. Elikkä siellä nyt Savon mestaruus on ratkolla, molemmat edustaa Kuopion moottorikerhoa. Ei tästä mestaruuksia siihen suuntaan jaeta, mutta molemmat kumminkin Kuopion moottorikerho kuljettajia. Ja tiukkaa on. Elikkä kun se Keijo Vinkka ja nämä on näitä yrityksiä tullaan näkemään vielä lisää. Keijo Vinkka on nyt, tai siis tämä Ari-Petteri Kuivalaisen tilanne nopea kaveri takaa, hakee ohituspaikkaa koko ajan. Tuleeko vasemmalta, tuleeko oikealta, mikä on se linjan valinta? Siinä on armoton paine koko ajan Kuivalaisella nyt ja siinä kun Vinkka oli siinä vierellä ja kaveri tuntee kuulee sen, että nyt se moottori on tuossa korvan juuressa, niin kyllä se lyö lisää löylyy kiukalle koko ajan Vinkka siinä ja nyt kun tullaan tuohon alas Palmasista tullaan Lemminkäisen jarrutukseen, niin katsotaan mitä siellä. Nyt ei Vinkka pysty hakemaan sieltä, koska Kuivalainen ajaa niin lähellä sisälinjaa. Siinä laitettiin ovet hienosti kiinni. Tästä et tule. Eikä tullut. Joo, siinä oli ihan selkeästi haettiin tuossa jarrulla jo se linja. Jos katsotaan kun kilpailu tulee puhtaasti, niin haetaan huomattavasti ulompaa. Mutta silloin kun on uhka takana, niin silloin otetaan huomattavasti keskellä. Ja sitten tässä Venäjällä katsotaan Kuusa tästä taistelua. Johtaa Kuusa tätä ja Jesse Maikola tulee Kuusa sitä ei ole paljon, se on sekunnin luokkaa, eli ei Kuusa tästä ekaan tilanne ole mitenkään ratkennut tässä vaiheessa, eli Olli Konttinen numero 6, sekunnin luokkaa, eli sekin on avointa tässä vaiheessa. Siellä Mikko Koirikivi tulee edelleenkin kärjessä sille Mikon menolle, kukaan ei voi mitään, mutta takana sitten Ari-Petteri Kuivalainen ja Keijo Vinkka. No 5 sekuntia on jo eroa, että se on oikeastaan siinä Koirikivi voi ruveta jo vähän ei jäähdyttelemään, mutta voi olla ottaa vähän rauhallisen. Nyt Vinkka hakee. Vinkka yritti. Ai ja kaatuu. Vinkka kaatuu tuossa Lemminkäisessä ja se yritys päättyy, se kostautuu tällä tavalla. Se oli hyvä yritys. Ja miksi se sitten päättyi?